tässä tää mun hieno Kiina-ihme. PGP Blade 2006 vuoden malli. Se pitäisi sitten lähteä vaihtamaan uuteen CF-moto 4-vetomönkiin. Kyllä semmonen hieno tapaus. Täällä on kaikenlaista paikkaa tehty. Muun muassa tuossa noin. Se on kaveri hitsas mulle siihen uuden putken päin, kun se vaan kaatoi syöllä reissulla. Vanha pää. Takaboksi taitaa olla Motonetistä. Semmonen yleisönkiä takaboksi. Tuuki on sitten särkynyt, kun on niin paljon käytetty. Sehän on pienen mustekalan virittänyt sitten tilalle. Tässähän on nyt sitten tätä auto äänieriste mattoa vai mitä se nyt sitten on. Täältä löytyy korilla teippiä. Tästä löytyy ihan peltiä. Täältä löytyy lisää korilla teippiä. Tuolta joku paneria löytyy tuolta. Käytösneste on pysynyt. Näköjään tuo tuupalo suojakummi lähtenyt ripsahtanut. Pikkusen on ruostetta vehke. Iskarit toiminut hyvin siitä huolimatta. Syyläriä on pitänyt tinata. Se ei tästä näy. Eikä onneksi ole hirveämmin vuotanutkaan. Nestettä se on pysynyt. Näitä halkeamia on joka puolella. Tiedä mitä kaikkea tää on ollut monessa seikkailussa mukana. Lisää korilateippiä. Tuosta löytyy kytkikorin kansi. Joo. Olikohan noi etukummit vai takaa? Taitaa olla etukummit, mikä on viimeisimmät ostettu. Nyt mulla on tässä semmonen pieni probleema työn alla ennen kuin mä lähden, niin pitäisi saada tuo autotalli laskuovi alas. Mä oon sitä yleensä harjalla nykässyt alas, ja nyt se harjalle kävi hupsista keikka. Tuolle kävi harjalle. Mä että no paskat. Suunnitelmana on nyt sitten ajattaa Kiina-ihme sinne sisälle. Tai ainakin ovijaukolle. Sen verran, että mä saan sen laskuoven alas. Mutta kun nyt sattuu olemaan vähän liukkaampi keli ja tässä on niinku oikein hyvä havainnollistaa sitten, että miksi mä tarvin nyt sitten vähän raskaamman ja paremman, ehkä sen 4-vetomönkiä nimenomaan. Koska tässä saattelee tätä kaveria. Tässä koitan kaasua antaa, työntää samalla. Mikä jarru ei ole päällä. Hyvin liikkuu, kato. Täällä ei työntämällä edes takas, mutta ei tässä meidän pihassa edes ole mitään mäkeä. On hyvin pieni mäki. Ei tää kaveri vaan niinku ketjut tois ihan hyvät. Ei oikein tiedä mitä mä nyt sitten. Pitääkö mun tehdä pitkoset tälle vehkeelle, että se pääsee tuohon talliovelle, tai sitten mun pitää hakea vaan varastosta tikkaat. Joo. Minä haen tikkaa. Tää paska saa nyt luvan outella tässä sen. Jarrusylinteri-säiliöt on nykyään ikuisen, kun poikaystävä veti säiliöikkunat tilalle. Sitten prikat ja pultit ja sorvaali siihen muotoonsa sitten. Ei vuoda enää ikinä. Ja tuo tuossa noin. Se on semmonen, että se on joskus siinä vilahtaa jokunlaiset numerot, sekin pitäisi vaihtaa tästä seuraavalle. No vinssiä tässä nyt. Sitä ei ollut silloin kun ostettiin, se oli edelleen. Tästä oli variaattori oli ihan sulanut kun ostettiin edelliseltä tää aikoinaan. Vinssi se oli repynyt pois. Se oli antanut tälle vähän liikaa keppiä. Vähän liian raskaalla kädellä. Tässä on tämmönen
moottoripyörän tämmönen nopeusmittari, tarvitsemittari, ollut sitten korvaamassa alkuperäistä mittaa. Ryyppy on paskana. Ja sitten, tai ei ryyppy kyllä itsessään on paskana, mutta ei se kyllä toimikaan. Tai siis tosta vaieri tai joku mikä siellä siirtää sitä ryyppyä. Täältä. Tuosta suoraan käytellyt ryyppyä sitten. No se, siinäkin on tekkiä. Tästä täältä penkin alta löytyy. Joo, se on entinen ukko viritteli päävirtakytkettä tuonne akuun väliin. Sillä on tapana purkaa. Lapsia on ollut kyyvissä, niin pitää nyt tätä turvavyötä virittää siihen sitten. Tuo boksissa pitää olla jotakin aina pientä mukana. Nyt siellä ei ole paljon mitään, kun mä oon lähdössä tosiaan vaihtamaan tätä, koska lähetin nestettä pitää aina olla mukana. Polttoaine, lumilapio, hinausköysi, rasseli. Se nyt kaikkia varusteita on, mitä mulla yleensä on mukana. Se nyt sitten päivittyy tuo varustelu uuden mönkien myötä sitten selviää, mitä kaikkea sen kanssa matkaa. Mä en saa Joo. Voisi tietysti laittaa päälle. Oho. Tuosta piti kääntää. Nyt meni pitkät. Katsotaan vielä, soimiiko ne. En kyllä voi pitkäksi sanoa, mutta nyt pitkäset toimii. Toimii siellä takana. Tuo jotenkin ihmeellisesti tuo vetokoukku tuolla tosi syvällä. Siihen aina peräkärryaisa ottanut tuohon rekisterikilpeen, niin se on uusittu tuossa ihan syksyllä. Oliko se kesällä, kun tuli uusi? En muista. Mut ihan tässä vuoden sisään uusittu tuo rekisterikilpi, koska se oli lopulta aivan tohtiona. Ketjuvehe, että variaattorilla tossa jättää 2,5 kas, ei uskoisi. Komea peli. Ai että. Tuossa oli pakkasta viime viikolla. Oli kyllä lähempänä 40 ja tää raukkaparka oli taivasalla. Auto piti saada talliin vähäksi aikaa korjattavaksi. Meni betoniväl irtos autosta. Ei siinä mitään, kun mä ajattelin sitten kovien pakkasten jälkeen, että kuinkahan tuo lähtee sitten käyntiin, niin laitoin laturin kiinni, että kyllä se varmaan pitää ladata, kun kaikki vehkeet on tällä hetkellä tyhjillä akuilla, niin ei. Laturi näytti, että se on täysakku, ja mä uskoisko. Otin laturin irti ja käynnistin. Kyllähän se vähän aika kolisteli, mutta kyllä se lähti käyntiin. Että vois sanoa jopa, että palmun alta. Hieno peli. Kyllä mulla tulee ikävä tätä. Tää on ollut semmonen vehe, että elämällä ei ole mitään muuta virkaa kuin ollut toisten mönkijöiden hinattavana ja autettavana joka paikassa. Se on se, joka jää ensimmäisenä kiinni ja joka ei pääse oikeasti mihinkään. Se kulkee sen tieosuuden justiinsa mukana, mutta loppupeleissä se sitten vaan työllistää muita. Onpahan niissäkin reissussa ollut jotain jännitystä sitten. Katsotaan mitä tulee sitten uuden vehkeen kanssa. Uudet seikkailut. Joo, tämmöstä tällä erää.